Varoitus. Kaikki mitä näet ja koet on yhden henkilön tuottamaa huumorisisältöä. Leikkeissä käsitellään erilaisia teemoja ja niitä ei pidä ottaa tosissaan. Eläimet ja ihmiset ovat fiktiivisiä olentoja videopeleissä ja oikeita ei vahingoitettu. Katso ja nauti. Käynkin. Haja! Haja! Oho, se on vähän kiimasempi. Haja! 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 Ai, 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 haja! Oh man. Munan pituus. 2. Alright, notes. Crash note. What the fuck is... Have I ever tasted the grass? As a kid, of course. But much older age. Grass. Does this taste the grass? Mut siinäkin, että sekin on ammattilainen. Vai oliko se tubettaja itse oli siinä? Mut sekin otti kyllä aika fataaleja osumia. Mutta eipä noikaan ketkä sitä heiluttaa, niin osaa kyllä. Ne ei tiedä yhtään mitään. Sitten ne tekee vaan sitä, että ne viiltää, ei osaa, ne pitäisi niinku puukottaa. Ne vaan viiltää. No! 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 Pieni kirjoitusvirhe kuulostaa niin venäläiseltä. Valkio sipuli. Ai vittu. Valkio. Valkio sipulijauhe. Ai vittu. Huhhuh. Oh-oh. Oh! Hei, mä tuun ihan selle. Onko se vielä siellä? Mä tuun ihan kohta. Sano kun oot lähellä, niin mä Turvo pelaa vaan lasten pelejä. CS. Kolelle anna vittu sitä Vovista. No, mutta Vovi on sellainen. Se on... Vovi on vaan sellaisten ihmisten peli, jolla vaan oikeesti ei oo elämää ja ne haluu tuhlata rahaa johonkin tyhmyyteen. Ja se on just nimenomaan se. Siinä pelissä ei... Sori, mun pitää olla aika kiinni tässä nyt. You screamed. V, I wanted to speak with you. Mitä? Ai helvetti. On se vaan se viina hyvää. Tää on varmaan freestyle-kohta. Meitsi panee, jarruhakaa, kaikki panee, jarruhakaa, kaikki panee, jarruhakaa, tulkaa kaikki tänne vaan. Huono freestyle. Miksi oli noin likasella ääni? Kyttävästi yliohjaamaan ja sitten sähköt käyntiin. Elikkä toisin sanoen, jos maailma loppuu, niin mä otan Jarun mun kaveriksi, koska mulla on miekka, no joo, mä annan Jarulle sen miekan. Mä toivon vaan, että se syöttää. Ei kyllä siis syöttäviä.
Kyllä niin kuin siis... Sori. Kyllä me Sori. tosta kaapi lihaa tehdä, eikö mit? Niin nimenomaan. Mulla on sitä rasvaa vittu oo. niin. Jaloista varsinkin, vittu. Tiedätkö, kun veitsellä vaan vedetään, että viipaloidaan, niin kyllä jumalauta löytyy rasvaa. vaarassa, jos tulee, tiedätkö, oikeesti pakkas talvi, tiedätkö, vittu. Niin. Miksi? Sehän on oikeesti Koska mä niin pysyn vittu. hengissä, tee ettei. Ei, mutta kun, siis, tiedätkö, kun sä oot, tiedätkö, sulla on tuo rasvakerros, vittu, niin kun mä tiedän tästä näin, vittu, että nyt tulisi... Siis mäkin tiedän, mä oon nähnyt Tarkoittaa söpöä naamaa. söpöä naamaa tarkoittaa. Elikkä toisin sanoen, mun ei tarvitse ikinä Ei, sanoa. kun siis kun sä sanot, tiedätkö... Ei tiedätkö! Mikä on homoimpaa, miten kun sä sanoo et se? sano sitä silleen, tiedätkö, niinku- Siis sä haluut se kuulla se, miten mä sanon sen. Sä et sano sitä silleen, tiedätkö, niin... Sä vaan silleen... Siis sä haluut, mä kuulen. Ootas. Pistä sanoa vielä paremmin. Juuri näin. Ootas, on vielä paremmin. Vielä parempi. Oot. Onks toi vielä parempi? Se on joku niinku ammattilaisena. Damn, mä tulin 3 kertaa, vittu, se ei ollut saatu vittu siis- kynttilän päälle. Mitä? Jaruhaka lähtee tästä. Jaruhaka. Mulla on sulle tarina. Jaru, kerro mulle hyvä tarina. Jaru, sä oot seksikäs. Lähtenyt turbolla, saatana. Näet sä tota vittu? Suoraan En mä tuohon. nähnyt vittu, mä katsoin kaljaa. Okei. Sä katso kali. Mitä helvettiä? Mikä sama? Mikä juttu? Otetaan tosta noin. Ei, Tää on nopeampi reitti. Tuun tänne vitu hinti. ei mutta ei vittu, me ollaan alueen vieressä. Elden Ringiä pelataan sit seuraavan kerran, kun se tulee se DLC. Sitten aloitetaan uusi hahmo. Siihen mennessä pitäisi ostaa varmaan vaikka Pleikka Vitosen ohjaaja ja kokeilla sillä, pystyykö sillä pelaamaan. Sitten me voidaan pelaa hiilillä näppäimistä. Tai sitten mä vaan rupeen pelaamaan sitä hiilillä näppäimistä. Näin niin kun rupeen miettimään, niin eihän se kovin iso oo se. Kukri ja Poisonia 2 pöttiä. Tuo mulla on Invisible Blade. Aika parantaa tätä meidän suhdetta. Jaa, onko sulla jotain ideaa? Mennäänkö me kihil? Ei, vaan sä rupeat ottaa suihin ja mä syön jäättöä. Really? Can Joo, I try it? joo, ota vaatteet pois, ei ku. Unfortunately, I don't have the silver bromide I need. I'll see if I can find it. Niin, Be right sitten voidaan ottaa vaatteet pois yhdessä ja oh! Viiko? Vielä. Ai vittu mikä ukko! And our eyes meet for a split second. Vittu, mä voisin olla sellainen... Mä teen itsestäni joku sen giffi. Tässä olisi mahdollisuus saada niinku täältä vähän niinku... Hipsi, ei kun näin. Joo, kyllä te tiedätte mitä siinä on tapahtumassa. Effective. Here goes.
Aika ovela. Aika ovela. Vittu mä säikähin jo. Jeez, that really startled me. Well, I guess I kinda messed up at writing this poem. I was just trying to... Oh, never mind. Let's just move on. Okay. Ja sit... Apsiainen. Digi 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 digi. Onpa hyvä tuoksu. Totta. Joo. It happened with Sayori. Entäs... Niin. I guess it was... Niin joo. I guess it's about... Was it weird? Niin jos se ensimmäinen. Never stop the madness. Yeah, it's because it doesn't exist anymore. Nobody does. I deleted all their files. I was hoping it would be enough for me to just try to make them as unlikable as possible, but some reason nothing worked. And it's true that having fun with you every day, it helped me realize you are truly the most important person to me. That's why I'll accept any of your burdens. As long as we continue like this every day, with you by my side, then I know we'll both be happy. That Gabe? Nyt se huutaa. Ei, halaa. Suddenly Sayori wraps her arms tightly around me. Hyi saatana kun sä... Vittu taminat loppu kesken! Ai vittu niin... Ai vittu. Älä viitti. Hei. Miten jos pilottais kaikki ihmiset ja sitten heitäis ne ujaa ja sitten syyttäis kaikkia noukista. Ei noukista. Mut siis ei noukista vaan jarrua, syytään jarrua tästä kaikista. Hei, meillä täytyy sellainen ihan vitu, siis niinku symbioosia, syytään jarrua kaikista. Pistää niinku pahimpaa paskaa se. To hear. This is another sexy mom. To run take it home. Not to see. I want out. Oi. To let my life a moment out. Oi. To let me be. To let my korvi häiritsee. I give you hard. Älä juo! Jos voisin antaa sulle sen mitä ikinä tahdotkin, niin antaisin enemmän sain mulle tuklaata. Otan sun loppuelämän vittu. Kun sä oot pitänyt sitä ansasta, tapa se vitun mulkku. Ei. Ja se on aika helvetin iso, se on niinku tän kokonen, vittu mun peniksen kokonen elukka. Itse asiassa isompi kuin mun penis. Oho, vittu ihan laukes. Oho.
Mitä helvettiä? Kiitos. 28 kuukautta. 6 kuukautta ennakko. What? Hey dude. Thanks. What? What the hell? Mutta mä en tiedä yhtään terän kovaa. Ei haittaa, mä oon samaa mieltä. Mieluummin, jos tulee sydäri, niin mieluummin sit vasta kun on nukkumassa, että mä en halua kyllä sydäriä enää. Niinku hereillä ollessani. Minkäs musiikkia on Septic Flesh? Se ei kuupannut se yksi. Mitä siltä irtos? Mikä siinä lenti kokonainen kana saatana äsken siitä lattialta siitä ukosta? Kana. Muuttu kana. Pakko. You never know. 3/3. Riski. 50-kiloinen ukko. Sellainen niinku köykäinen, niin sit sais niinku tehtyä sellainen jesarista, se on se ympäri, se kantokaava. Ai vittu. Ai vittu, onko kukaan tehnyt sellaista? Ois vähän sellainen, kato, jos ois sitä hedelmätiskiä. Vittu, aivan näköisiä momentit. Ja näillä sanoilla mua ei kaikkiin Seinäjoen kauppoihin pannit, saatana. Oh, daddy! Oh. You have to wear a surprising Jumalaisen nautinnon. Vittu, sulla on hyvä ääni. Mä sanon Deathista. Sorry, se on puuplano. Sorry, mä tiedän, että sä oot Deathin yksi harras fani, mutta Death. Mun on pakko ihan vaan. Sanottu. Okei. Toxic food processing department. Se on punaiseen vaan. Tuli niinku heti haulikosta se. Alia. I'm Alia of the Khans. May I help you today? Horo! I am sorry, but I can't understand you. I'm sharpening my knives and I would like to be bothered. Eikä... On barteri. Ei näillä ole kellään vittu Horo! Hei. Timit näiltä kaikilta. Musta tuntuu, että tarvitsee. Tell me about. Why are you gay? I don't know. You might want to ask Seth or my father about it, though. Miksei tässä on tekoälyjuttuja? Vittu, tää peli voisi laittaa hyvän tekoäly, saatana. I don't know. Maybe you should ask. Why are you gay? Ai vittu. The power of your thumb. Not everyone is anxious for the return of the Dragon Ball. Alright, it's just easy to grow and develop your talent. Skyrim needs to improve her hero these days. Turn your attention to
Autumn Watchtower. I understand it holds mysterious source of power that can only unlock it. Okei, okay. Eli toi vaan haluaa, että mä tuun vahvemmaksi. Sit se saa imee mut kuiviin. You take Aha. the left one. Okei. I'll deal with the one on the right. Okay. Mitä se sanoo? Aika kova, aika kova. Ihmekkä, kun se ei halunnut munaa koko perkeleen peliaikana. Vittu, toi oli se syy. Saatana. Ai saatana, mä oon niin iloinen. Vittu, vihdoinkin. Se seksuaalinen jännite purkautuu ja... There are things I have to do too. Lypsän niitä Enough to utareita, know how vittu. you feel. Vittu, vihdoinkin. I don't know when I'm gonna see you again. Ei! Me either. Riksu. Eiku Hanaa. Niin se tarkoittaa nyt tää, joka liittyy tohon Rosteenin juttuun, kun sehän on siellä vetämässä. Vai mitä se on tekemässä siellä? Sehän liittyy jotenkin siihen. Rosteeni Oy, eikä joo. Kyllä, sieltä. Se oli se, mitä mä kaipasin. Seksi. Vähän suutelua ja... Sieltähän se tuli. Mä kyllä katsoa toi, ettei mulla oikeesti... Kroppa vaan käy yli pieni. Ai se on Parallel. Ai vittu, mitä helvettiä. Sori. Aina tullaan, joko vaimoon tai kaveriin. Mä tykkään tosta, että sä oot hyvin luottavainen siitä, että sä voisit tulla myös minuunkin. What? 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 Ei nyt pitänyt noin sanoa, mut siis kyllä. Joko vaimoon tai kaveriin. Mä tykkään tosta, että sä oot hyvin luottavainen siitä, että sä voisit tulla myös minuunkin. What? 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 Ei nyt pitänyt noin sanoa, mut siis kyllä. What? Ai vittu. Olin siitoslaitoksella tulevaisuudessa vuodessa 2032. 4 pisteellä kiinni ja mua vaan jokaisen joukkoon tunkettiin pippeliä, oli ihan kauhean siitosoriolo. Heräsin sängystä raudoitettuna ja minua raiskattiin! Vittu, siis miksi toi meni tänne, kun vittu meillä oli tossa niinku selvä, voi jumalauta, saatanan sormihorohuora. Oho, mikä? Ei! Ei, mitä vittua tapahtuu? Mitä tapahtuu? Sun piti heittää se kirves sinne! Ja sun piti teleportata siihen! Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mitä tapahtuu? Kaikki oli käsikirjoitettua, mutta ei tapahtunut vittu. Kirves lentää, vie sen teleporttaa. Saanut sen, niin se olisi kuullut, että vitun limaset homot! Ja se on vittu, kun se on meidän videota. Älkää ikinä kulkeko, se olisi ollut se.
Kelle se pitää näyttää se korko? Tämä. I don't think this What? Brandon, you cheating bastard! I'll teach him. Thanks, Nick. Now I'll teach that jerk a lesson. What? Hetkinen. Wow, your sister is about to commit a murder. Aren't we supposed to do something about that? What? She won't kill him. Se on myös semmoista, että pystyy syömään kyllä joka päivä. Mitä muuta täältä voi löytyä kuin kulmahampaita? Destroyerista tää. Koska tää on se, jossa se paskoitaan laseja. Koska laseja-versiossa siinä on siinä on oh my. Hey! What we have here is a failure. Hei, otapas tästä vähän lisää, koska ei kukaan haluaisi tosta aika kauan istuttua tuolia. Olisi tollanen on vähän vinos. Okei. No se on nyt vähän hajalla ehkä. On lekaharkot näin niinku 2 päällekkäin. Sit sä oot siinä niinku seisot sen päälle. Sitten noukkis tulee sellaiseen niinku äijäkyykkyyn sun alle. Tai slaavikyykkyyn ja kiveksistä kiinni. Ja sit mä oon siinä vieressä. Se 3 koplaa, joka tekee sitä, niin kuinka kauan se on sitä poliisit tulistaa joku. Täällä sanotaan viedään Törnävälle, eli mielisairaalaan. Niin 2 päällekkäin, sit sä oot siinä niinku seisot sen päälle. Sitten noukkis tulee sellaiseen niinku äijäkyykkyyn sun alle, tai slaavikyykkyyn ja kiveksistä kiinni. Ja sit mä oon siinä vieressä. Se 3 koplaa, joka tekee sitä, niin kuinka kauan se on sitä poliisit tulistaa joku. Täällä sanotaan viedään Törnävälle, eli mielisairaalaan. Niin kuinka kauan se kestäisi? Have you ever played Shadowrun before? With the pen and paper, or even the PC game, or even the NES game? No. Alright. Score. Toista. Taas! Me ollaan taas 15. Voi vittu. No kaikki joukkueet. Easy 8. Seuraavaksi sitten joukkueen nimeltään Akin iso pihvi. Ja 6 hengen rosterilla sieltä löytyy semmoisia kuin Huume, Heikki, Semi, Astma. Paljon seuraa, mä en edes tiedä vielä itsekään, mihin divariin mä pääsen, mutta se varmaan Spyyttoni. Seurana Mature Dölleri. Ja sieltä 9 hengen rosteri, Sraik 7, Aamos Masao, Pasi-Pekka 007, Latex Ninja, Latex Ninja, Jome, R. Kelly, Tom of Oulu, R. Kelly, Tom of Oulu. Yes. Ja sitten se on, en muista enää, meni jo. Mulla on vähän sanotaan, että sä saat kaiken zoomin ja sit yrität säällä. Mitä sä tee? Spellväätä poistetaan tehonnokasta, jaa! Niin.
Kato, vittu musta on syvä ääninäyttelijä. Se on niinku täydellinen munaa suuhun ääni, saatana. Voi jumala. Mä tiedän ehkä tän biisin. Tää oli vittu. Tää on homon biisi. Eli Noukkiksen biisi. Miksi tulee homo? Sori Noukkisen tarkoitus. 16 vuotta mä oon. Sori hintti. Sori. Jaro älä tuu puukottaa mua. No ei. Jarun kanssa on kyllä. Vittu vedetään Jaru. Kädenvääntökisa. Hetkinen. Käden vai käden? Kädenvääntö. Se on niinku Mietin, jos tän biisin kuva olisikin aivot out, niin olisi koatsi kuva. Se olisi kasvot. Aivot out! Ja musiikkivideo. Jumalauta. Kof. Mutta tässä on Stallion! Stallion! 7.2. Mulla vittutti aivoihin toi. Mitä? Mikä täällä biisi soi? Eri biisi. Salilla ei kaikki. No kyllä mä nyt liikkunut oon, mutta no en mä nyt oikeastaan liikkunutkaan vittu, kun tässä nyt valehdellaan saatana. Vittu mä mitään on liikkunut. Oon mä nurmikon leikannut. Se oli ainut liikkuminen. Vittu sohvaa pitkin päivää, niin ei satana vittu mitään. Mut oli aika jäykkä sali, satana. Sanotaan, että ei jollaista puskea tollaista vähän vanhempaa ikäpolvea ja toivottavasti myös Ana. Ei mitään kuulu. Ai saatana, eihän mulla oo mitään vittu. Ultimate nousee 17, eli $3, okei. No se on eli 3 euroa. Mitähän muuta mahdollista? Mä en varmaan pysty nyt muita testaamaan. Video. Tässä on El Potential tässä okei, mun tää vähän treenata. Se tekee tossa pusku. Tollasen. Mä varmaan kuolen. Not yet. Nyt niitä on vittu 40 täällä. Hei. Kuka pyysi, että vittu nyt on hei! Mitä? Koko vittu se on karhun perhe vittu päällä. Mitä? Mitä vittua? Aivan vittu, se meni jo niin sekaisin, mitä helvettiä. Vittu kun peruuttaa, niin tulee vaan 40 vihollista lisää. Ja pystyks mä... okei. Se Onko V saa? Mä haluun lyödä sua niinku äitiä. Eiku what? What?